Kuin Kalle lähti Helmisä kanssa Helsinkiä katsomaan. Matkan tarkoitus heillä kyllä oli sinne kihvoja ostamaan. Kun Helmi oli sanonut Kallelle, että oishan se varmempaa. Päivällä riiata reilusti ja yöllä vähän harvempaa. Asiat jos pitkälle pitkittyy, voi joskus kompastua. Kalle jäi ilman Helmiä ja Helmin saa joku luo. Asiaa kun sitten pohtittiin, niin päätettiin se niin. Kumpikin puolet pani palkastaan ja lähtiin Helsinkiin. Kun sulhas pari oli sitten tullut lauantai-illalla, katselivat Helsinkiä siellä asemasillalla. Vaikka neitoa oli kun pilveä, oli Helmi kun ruusulpoo. Ja Kalle se hänen vierellään kun uunin kolapoo. Lähdettiin siitä kaupunkiin, niin tervehdys oli heilen. Onnipussi Kallea kylkeen lykkäset seitsemän syltähän lens. Toiselta puolen automobiili törähytti tötötör. Silloin se Kallekin vimmastui ja sanoi suomeksi, jo nyt on per. Jatkettiin sitten matkaa aina ympäri joka puol. Kunnes viimein saavuttiin sen Haavismantan luo. Kyllä Kallea silloin nauratti, kun hän katseli vatsastaan. Sano, mitähän se lienee syönytkään, kun piteleni vatsastaan. Kyl sulhas pari siellä Helsingis oli mones eri liemessä, kun he viimisen yönsä viettivät siellä Kaisan jämessä. Missä posetiimin soittaja kammista kiersi, et patapatapappappi. Pelastetun trummulla paukuttiin ja hanhet tappeliin. Kun sulhas pari lähti viito sieltä pois, näytti Helmis vähän harmaalle. Mutta Kalle tempas poskesta mällin pois, antoi suutelon armaalleen. Heti Helminkin silmät kirkastui ja huiskas hän Kallelle vaan. Jos ei meille erikoista estettä satu, käymme ensi vuonna uudestaan.